nyt on ollut pientä puhetta tästä kilpailusta ylipäätänsä niin kuin Suomen elokuvaharrastajien keskuudessa eri foorumeilla sun muuta. Ja mietittiin, kun meillä on tää hyvä New Dawn-porukka tässä näin, ja ajateltiin, että niin kuin se voisi olla ensinnäkin työnäytteenä meillä aika kiva. Siksi toiseksi on mahdollisuus tutustua uusiin tekijöihin ja kolmanneksi niin katsoa oikeasti, että mihin meidän rahkeet riittää, että pystymme 48 tunnissa tekemään oikeasti niin kuin jotain järkevää. Me tehtiin esituotantoa semmoinen muutama kuukausi ennen varsinaista kilpailua sillä tavalla, että me hankittiin näyttelijät, työryhmä, kuvauspaikka ja alettiin tekemään musiikkia. Pari viikkoa ennen kilpailua aloitettiin biisin säveltäminen. Tehtiin joku 5 biisiä ja sitten silloin siinä vaiheessa huomattiin, että kyllä tästä on pakko tulla nyt musiikaalle, ettei ole mitään vaihtoehtoja, että ihan sama mikä sieltä genrenä tulee sitten. Siis millä todennäköisyydellä tulee thrilleri, että se on niin 1/15, koska me kuviteltiin siinä vaiheessa, että meillä on niin kaikki muut genret hallussa, paitsi thrilleri. Thrilleri! Joo. Me oltiin sovittu tämä kauppakeskus Myllyn niin kuvauspaikka ja sehän menee kiinni 9-7 aikaan, niin tuli sitten se niin ilmoitus, että tuli thrilleri ja pakolliset nämä henkilöhahmot ja lauseet ja kaikki nämä. Me saatiin se perusrunko aika nopeasti tehty niin 4 ekaksi, sitten me lähdettiin sitten hiomaan sitä Heikin kanssa vähän niin käsikirjoitusmuotoa ja repliikkejä miettimään ja tommosia. Jirkan piti lähteä jo sinne kuvauspaikalle ja Lasse lähti kans perään, että kun tosiaan sinne alkoi tulla sitten niitä extroja, näyttelijöitä ja kaiken näköistä niin työryhmää, ja jos ei meillä olisi ollut ketään paikalla, niin se olisi ollut kans ihan muutamia kappaleita, niitä saa lukea, tutustua juoneen. Mitä tässä tulee tapahtumaan on se, että ensimmäisessä kohtauksessa Joo, me tanssitaan. Perusjuttu, mitä varten tulisi tekee täällä öisin. Mä luulen, että siinä porukka alkaa tänne tulemaan, niin me ollaan vielä niin kuin täällä. Niin. Mutta eiköhän se. Kyllä se siitä lähtee. Sisulla vaan läpi. Asenne ja tyyli on helpompi opettaa kuin itse liikkeet. Et tavallaan se tausta, mikä on, niin siitä lähdetään ja sillä tehdään, sillä pelataan. Hienoa tässä just on se, että tietää vasta aiheen ja kaikki noi musiikit silloin, kun ne pitää tehdä. Että tavallaan materiaali tulee siinä hetkessä. Oli pitkä yö, joillekin se jatkuu, teille siis onneksi niin, ja minkään nukkumaan. Kiitos kerran vielä. Kuvausyön jälkeen tulin suoraan toimistolle, purettiin nämä niin kaikki arvokkaammat niin välineet tänne toimistoon sisään. Ja siinä välissä nukuin itse asiassa ihan tuossa sohvalla 2 tuntia, kunnes leikkaaja Lasse Pulkkinen tuli ropeltamaan tuonne oveen ja tuli leikkaamaan ja se oli sitten siinä. Ensimmäinen leikkausversio oli valmis siinä varmaan 6 aikaa lauantai-illalla, tai semmoinen perusversio, että siinä oli paljon työtä edessä vielä, mutta ihan niin hyvässä mallissa mentiin siltä vaan, että ei ollut mitään. Ei tuntunut kauhean kiireeltä siinä vaiheessa vielä. Pääasiassa äänisuunnittelu tapahtui täällä meidän studiossa äänipankin avulla ja lätsittiin kaverien maha ja saatiin taputusääniä vastaan. YouTubessa löytyy hyvä video siitä, kun mä lähinnä istun täällä, että valot menee välillä pois päältä ja mä silti istun täällä näin ja jotkut nukkuu ja katsoo elokuvaa ja mä istun edelleen täällä. Joo, ei meillä tässä vielä hätää. Joo, ei mä ajattelin vaan, että mä voisin miksata nää oikein. Se on ihan hyvä kokonaisuus, pistetään se paketti ja saadaan. Niin se on värimäärittelyongelma nyt sit jostain syystä. Joo, käsitellään vielä. Joo, ei mitään. Niitä tulee väliin. Leikkaus meni kokonaisuus ihan jees, ei siinä mitään. Joidenkin kohtauksen kanssa taisteltiin vähän pitempään. Mutta sitten kun meidän aikomus oli myöskin värimääritellä se kunnolla se elokuva, koska meillä oli edellytykset siihen, niin yllättäen useampia kuvia. Kone ei suostunut värimäärittää useampia kuvia niistä. Sieltä oli media offline useammassa tapauksessa, eikä ole mitään keinoa, millä saada sitä uudestaan rendattua. Kokeilin varmaan 10 kertaa, ei mikään onnistunut. Siinä meni tuhrantus varmaan 2 tuntia siihen pelkästään siihen ihmettelemiseen, kun se oli niin lähellä
saada valmiiksi koko leffa. Me oltiin rentattu se video valmiiksi ohjeiden mukaan ja havaittiin, että se ei mahdukaan DVD:lle. No ei se mitään, meillä oli 8 gigan uspitikku, mutta se ei mahdu sinnekään. Ja meillä ei ole enää aikaa rendata uutta versioa ja me ei tiedetä mitä me tehdään, joten meidän leikkaaja otti tietokoneesta irti kovalevyn, laittoi sen tämmöiseen kannettavaan formaattiin, laitettiin se tyhjäksi ja laitettiin se leffa sinne kovalevylle ja lähdettiin koko kovalevy sinne kilpailuun. Palautus tapahtui. 7 minuuttia oli jäljellä. Joo, ei tullut kiirekään. Lopputulos mun mielestä siihen nähden, että oikeasti käsikirjoitettiin sitä 1,5 tuntia. Ja oikeasti, että se koko juttu tehtiin 48 tunnissa. Kaikki koreografiat, kaikki. Niin en mä tiedä, siis itse mä oon ainakin tosi tyytyväinen. Ja se palaute, mikä on tullut siitä, varsinkin ottaen huomioon, että se on 48 tunnissa tehty, niin on ollut tosi positiivista. Niin ei voi olla kuin tyytyväinen. Et siis mun mielestä me vedettiin pieni ihme, niin kuin tässä näin. On tullut aika nousta piiloistansa. On tullut yö, on aika hengittää. On valtakunta meidän aivan vasta alullansa. Kun yksin täällä määrätään, ei tarvi välittää. Työ ei meitä kiinni, nyt voi kukaan saada. On tullut työ, vapaana nyt kuljetaan. Voi juhlat alkaa, ei iltamme nyt kukaan kaada. Kun yksin määrätään, ei tarvi välittää. Mä en ymmärrä, miten tavallaan näin vaikeeta. Niin. Se oli sellainen prosessi. Kun ensimmäistä kertaa katsoin sinua, mä silloin heti rakastuin. Kun ensimmäistä kertaa katsoit minua, mun elämäni tule lähemmäs, tule vieläkin. Tule lähemmäs ja pidä musta kiinni. Tule lähemmäs.